Hyvää päivää kaikille. Tänään lähdetään Norjaan lohikalalle. Tosiaan mä oon nyt Espoossa työreissulla ja mulla loppuu työt, pari viikon loma. Sitä olisi sitten niin kuin pikku ajomatkaa edessä. Elikkä kohteena on siis Pohjois-Norja. Sijaintia ei voi tarkemmin paljastaa, koska nämä kalapaikat on salaisia. Sanotaan näin, että tunti ajamista takana, semmonen 14 tuntia edessä. En todellakaan aio ajaa suoraan. Varmaan jään Ouluun yötä. No niin, nyt ollaan Jyväskylään asti selvitty, että ei ole enää pitkä matka. Mut joo, mä oon siis lapsesta asti käynyt aina kesäisin vähän lohta kalastamassa Norjan puolella. Viime kesänä kävin pitkästä aikaa, parin vuoden tauon jälkeen kalastamassa, mutta viime kesänä en saanut yhtään lohta. Niin sitten nyt lähdetään niin kuin metästämään sitä ensimmäistä lohta parin vuoteen. Vähän alle 4 tuntia on Ouluun matkaa. Et sitä sitten jatketaan ajelua. Täällä nyt ollaan matkan varrella. Kävin vähän meidän mökillä pyörähtää hakee yhdet kahluulahkeet. Ihan siltä varalta, että mun kahluuhousut vuotaa, koska näin saatto käydä viime kesänä. Ja nyt tuli uimisfiilis, niin mä päätin, että mä menen uimaan. Vähän vilposta vettä, ei paha sitten kun pulahti. Jatketaan matkaa. Ja tosiaan Oulu tuli ja meni. Selvittiin Tornioon asti tälle päivälle. Elikkä mä oon nyt täällä Tornio jossain perämettässä posted up. Nukutaan siinä sitten yö. Siellä on vähän merenrantaa. Merinäköalalla varustettu sviitti mulla täällä. Eli tässä on mun sviitti. Retkipatja ja makuupussi. Mitä muuta mies tarvii? Nyt mä pesen hampaat ja painelen unille, että katsellaan huomenna. Ja hyvää huomenta kaikille. Nukkui ihan hyvin, vaikka liikaa ei jaksanut nukkua, kun pitää lähteä ajamaan. Mä tulin vähän kipeäksi tossa ennen kuin mä lähdin reissuun. Niin ei niin freshi näin kylmä aamu, mutta kyllä tässä selvii. Nyt lähdetään kaupan sun muun kautta jatkamaan matkaa. Sitten painellaan tankille. Vaikka ei täällä Ruotsissa kannattaisi kyllä tankilla käydä, kun Suomessa 2 € litra ja täällä 14,30. Huhhuh. No niin, nyt ollaan ruokaostoksetkin saatu tehtyä. Ja nyt pääsee vihdoin lähteä ajamaan kohti Norjaa. Mulla puukko jäi muuten himaan, niin joutui Prismasta käydä hakemassa tämmösen 10 puukon. Ihan hyvältä näyttää, pistetään testiin kuule. Ja sitten ajamaan. Arvatkaa mitä? Ihan kontentin takia päätin puhkasta mun eturenkaa. Yes! Eli nyt tulee miten vaihtaa vararengastutoriaali with Aapeli. Ekana viiään tonne kolmioon tonne kauas, että muut tietää, että mä oon tässä tosi hyvässä parkissa. Ja sit lähdetään kaivaa vararengasta. Elikkäs ensin etit itsellesi vararenkaan ja tunkin. Sekä tietty tommoset, mikä ton nimi on? En muista tommoset, joo. Ja sitten vaihdetaan. Elikkäs sieltä kuulee lähdet pyörittelemään vähän muttareita auki ja sitten tunkilla ylös ja sieltä pyöritellään irti. Siitä kuulee rengas irti ja uusi rengas paikalle ja näin helppoa se on. Sitten vaan pyöritellään takaisinpäin kunnolla kirreellä ja kuulee auto alas ja se on siinä. Jes, mahtavaa, hieno homma. Moro! Ja näin vaihtuu rengas. Elikkä tällä lähdetään nyt köröttelemään. Sillä saa 80 kovimmillaan mennä. Elikkä pikkuhiljaa sitten edetään. Ja viimeinen askel tutorialissa. Lähdetään hakemaan toi kolmio tuolta ja jatketaan matkaa. Lähdetään katsoa, jos jostain se kunnon renkaa. Nyt tosiaan körötellään sitten tässä 60. Vähän pitää varovasti ajella, kun ei oo varma, että miten paljon siellä on painetta. Pitää körötellä lähimmälle huotsikalle tsekkaamaan, mutta sinne on varmaan 60 kilsaa, että tässä varmaan tunti sitten körötellään. Hei, ei mennyt kuin 45 minaa tänne. Nyt on painetta tarpeeksi renkaassa. Vähän soittelin tuohon korjaamoille, mistä ei vastailtu. No, lauantai kello 6. Pitää sitten Norjan puolella maanantaina hoidella. Nyt päästään oikeasti jatkamaan matkaa. 80 tosin.
Salaseen päämäärään selvitty. Vararenkaan avulla köröteltiin sopivaa tahtia. Ja kamat on saatu desifioitua. Eli pääsee kalalle. Ja yöpymispottiin päästy. Tässä kuule unille ja huomenna kalalle. Hyvää huomenta kaikille. Nyt on nukuttu hyvin ja nyt lähdetään kalalle. Sain muuten eilen illalla tuossa vielä yhdeltä paikalliselta vähän perhoja. 4 kipaletta, jotka kuulemma toimii tällä joella. Soitetaan testaille tänään, toimiiko. Ja sitä ollaan joen varteen päästy. Kalakamat on saatu päälle. Nyt tossa laitan vavat kasaan ja lähden heittämään, mutta sitä ennen tuli koe. Viime kesänä nää vuoti mun kahluuhousut. Nää pitäisi olla korjattu, mutta nyt lähdetään testaamaan. Ei ainakaan heti kastunut sukat. On ne ainakin jonkin verran korjaantunut. Toivottavasti pitävät. No niin, hätätapaus. Kamat saatu kasaan, mutta tuolla kävi just kala pinnassa. Vähän pärskäyttelee. Nyt lähdetään kattoo, osaanko mä vielä heittää. Osasin vielä heittää, vaikka vähän oli hakuilua. Mutta tosi rasittava juttu. Tossa on tommonen kaatunut puu tossa joessa, jonka takana se kala näyttäytyi. Niin koitin sinne uittaa, niin totta kai se jäi siihen puuhun ja koukku kärsi. Nyt mä kalastelen ja palataan, kun jotain actionia tapahtuu. No niin, elikäs vähän päätin näyttää uistinta tuonne. Ja nyt on kala kiinni. Ei liikaa taistele, ei oo liian iso. Mutta koitetaan kuule saada rantaa. Saitte nyt pikku mätkäyksen sen tuosta. Se on kuule lohi se. Ei ollut turha reissu. Otahan nyt happea, herra. Ja ihan rauhassa, ihan rauhassa. Kaivetaan pihit essiin. Tämmönen kiva pikku titti täältä. Ja nyt kaveri rauhoittuu. Noniin. Herra pääs koukusta irti. Sitten kurkattaa vähän mittaa. 65 senttiä. 65 senttiä. Semmonen kaunokainen. Oi että miten kaunis. Semmonen herra tuli. Hei joo, laitetaan takas jokkeen. On kyllä hyvänen aika kaunis kala. Noniin, lähdetään takaisin. Ja sinne lähti. Oi että. Se oli kaunis kala, hyvänen aika. Ei ollut turha reissu. Yes. Jaa, kyllä se näin on, että puu 2, aapeli 0. Sinne jäi uistin. Vähän liian aikaisin juhlittiin. Kyllä se pikkuhiljaa vuotaa vähän vettä tonne oikeaan jalkaan. Ei kai siinä. Joutuu ehkä noita kahluulahkeita käyttää sitten, jos haluaa pitää jalat kuivana. Mutta nyt lähdetään testaamaan yhtä näistä paikallisherralta saaduista perhoista. Tähän väliin maisematsekki on kunnossa. Ja kala numero 2 kävi lusikassa kiinni.
Mutta kerkes olla ehkä puoli minaa kiinni ja irtos. Oli ehkä aika samankokoinen lohi kuin aiempi. Näytti ja tuntui samanlaiselta. Harmi. Nyt ruokaa. Tämmönen on tosiaan päivän ateria. Ruoka tuhottu, takaisin heittämään. Tuolla kävi äsken kala näytillä. Lähdetään kattoo, jos se nappais. Nyt on aivan järkyttävää kalaa kiinni. Tuntuu niinku siltä, kun siellä olisi kivi. Niin. Katsotaan, saahanko perho sieltä hengissä. Pikkutaistelun tulos oli se, että perho tuli tässä kunnossa takaisin. Sinne meni paikallisherran perho. Eikä siinä kuin uutta vaihtamaan. Eipä ole nyt kallaa tullut. Hyppyjä on kuitenkin ollut, että on tuolla kallaa tuolla joessa. Ne ei vaan halua napata. No niin, päivän heitot heitelty. Ei tullut lisää actionia. Eli päivän saldo on 1 kala, 1 kaarannut kala ja 2 menetettyä uistinta plus 1 perho. Ja tosiaan kyllä ne vaan vuottaa nuo housut vähän tuohon polven alapuolelle asti läpi märkänä tää jalka. Mulla on toisena vaihtoehtona tämmöset kahluulahkeet. Ne on tehon reiden yläpäähän niinku, että niillä ei voi sitten niin syvälle mennä. Mutta mä tuumailin vähän sellaista. Voisin kokeilla huomenna laittaa nämä kahluulahkeet noiden kahluuhousujen alle. Tuplasuojaus. Pitää katsella sitten, että toimiiko. Seuraavaksi Huoltsikalta jotain syömistä ja etsimään hyvää yöpaikkaa. Vaikka mä ihan fiilistelen autossa nukkumista, niin tällä hetkellä kelpaisi joku lämmin ja kuiva mökki. Ja unipaikka on löytynyt täältä jostain metän perukoilta taas. Nyt unille ja aamulla lähdetään etsimään rengasta mulle. Hyvää huomenta kaikki. Tulin nyt tähän Jokisuun kylään ehtimään vähän rengasta. Ei ollut oikeanlaisia renkaita tuolla autokorjaamolla, niin tilaavat ja keskiviikkoaamuna uusi rengas mulla. Nyt mennään kauppaan, ostaa aamupalaa ja sitten kalalle. Ja tältä näyttää nyt lahepatentti. Eli siellä on se kahluulahe alla ja siihen housut päälle ja katsotaan selvitäänkö kuivin jaloin. No niin, sitä ollaan kamat saatu päälle ja matka käy joen varteen. Siihen tuli mulle jotain kalaseuraa, joku norjalainen vanhempi herra. Ihan mukava herra, siinä jutusteltiin vähän. Nyt sitten hänen kanssa vähän heittämään. Ja tämän näköistä poolia olisi tänään tarjolla. Ei siinä kun kamat kasaa ja heittämään. Vähän on heitelty, ei tapahtumia. Mutta pakko sanoa, on tää vaan paljon hienompi laji silloin kun jalat ei ole aivan märät. Nyt kuule, mä laitan tuonne noin lusikan, uitasen tuosta ja siitä nappaa kala. Kattokaa. Manifestointi ei toiminut. No niin. Tässä justiinsa sadattelin, miten tyhjä puuli tää on ollut. Ja ajattelin, että tämän laskun jälkeen lähden menemään. Ja siellä on kala. Katsotaan millainen ylläri sieltä tulee ylös. Ei ihan järkyttävältä tunnu. Koitetaan nyt löytää tästä kiva rantautuspaikka. Se vielä vähän ottaa vetoja. Tähän vois kivasti saada rantaan. Ajattelut siihen. Ja täällä hetki hätiköimään, se ei vielä halunnutkaan tulla. Menohaluja sillä kyllä on. Ja vähän oli huono rantautuspaikka, katsotaanpa toinen.
Hyvänen aika! Nyt on Kaunokainen. Hyvänen aika! Huhhuh! Huhhuh! Mihinkäs me teidät saatais nyt taukoilemaan? Siihen pääset. Jodi! Kurkattaa minkä pituinen se on. Sitten otetaan oho! Kurkattaa minkä pituinen ja sitten otetaan perho pois. — 73 senttinen ja on kaunis. Ja koukku on saatu irti. On se hyvänen aika kaunis. Ota happea herra tähän väliin. Semmonen. On siinä taas. Pitääkö sinullekin pusu antaa? Voi voi. Sitten kuule pistetään takaisin jokkeen. Ja hei hei! Herranen aika miten kaunis. Joo. Ja kyllä tuon kalan jälkeen on ihan puulinvaihdoksen aika. Tässä on kamat messissä ja täällä rämmitään. Vähän lähdetään kattelemaan mitäs muita paikkoja tällä luvalla sai kalastaa. Lehmätsekki. Siellä on lehmiä. Yes. No niin, seuraavalla puulilla ollaan. Tän näköistä. Tuolla on hyvä heittää, mutta siellä on joku kaveri. Tosi kiva syvä puuli kiskoo vähän uistinta tässä. Ja tossa on keskellä virtaa käynyt parit kerrat näyttäytymässä yksi kala. Mutta se ei oo halunnut napata. Mä oon sitä koittanut kiusailla erilaisilla lusikoilla. Mutta jatketaan kiusaamista. Katsotaan jos se ärsyntyisi tarpeeksi. Ei tullut kallaa. Nyt painellaan taas johonkin lähimetän perukaille nukkumaan. No niin, unipaikka löytynyt täältä jostain keskeltä mettää. Ja kelatkaa mikä juttu. Mun jalat oli täysin kuivat. Eli tuplahousutaktiikka toimii. Nyt kuule iltapalloa tekemään ja unille. Gumorron alla. Mua ei tapettu yön aikana. Yes. Kalalle. Mennään. Hyvänen aika. Kattokaa miten kaunista poolia on tänään tarjolla. Oi tuonne kun kuule uittaa vähän perhoa, niin kyllä napsuu. Ja täällä on piknikpöydät ja kaikki. Huhhuh. Nyt otetaan kalaa. No niin, elikkäs tuonne vastarannalle jäi uistin jumiin. Ei halunnut millään irrota. Nyt lähdetään ylittämään siltaa. Tulee vaan tää auto niin järkyttävästi. Nyt on pikkutauko autoissa. Lähdetään kahtelemaan. En oo kyllä ennen tämmöstä paljon harrastanut. No niin, nyt ollaan suoraan paikan yläpuolella. Ja täällä ollaan. Hei! Se irtos! Se oli tuolla tolopassa kiinni. Tai tossa jossain oksassa. En ois tätä halunnut menettää. Täällä sitä ollaan. Kyllä se välillä vaan pitää nautiskella, että miten kunnossa on maisemat. Kyllä on hienoa. Uistimeen kävi yksi tärppi, mutta se oli niin pieni kala, että ei mitään järkiä. Se ei ollut vielä merelle kerennyt. Et semmoista. Kyllä se on hiljasta ollut tällä puulilla. Parit kerrat on tuossa pyrstöön näyttänyt joku kalaa, mutta muuten ei oikein mitään. Kyllä se on yksi lasku ja paikan vaihto. No nyt siellä kävi joku kävi kiinni. Mutta ei tarttunut kunnolla. 10 sekuntia ehkä kiinni ja yritys. Ai. Joo, ei se mikään massiivinen kala ollut, että kyllä se olisi ollut niinku reissun pienin tähän mennessä.
Mutta olisi ollut kiva ylös saada. No niin, tämän näköisellä puulilla ollaan. Ja tää on siis sama puuli kuin eilen silloin ihan illasta. Oltiin silloin vastarannalla. Ja mulla on semmonen kutina, että tuolla montussa on joku järkyttävä hirviö. Kyllä mä sanoin, että sitä lähdetään metästämään. Täällä sitä taas ryteikässä marssitaan. Ei tullut jättiläistä sieltä montusta. Pari hyppyä oli siinä. Nyt tulin tähän sillan yläpuolelle heittämään vähän perhoa ja tämän laskun jälkeen varmaan takaisin sinne aiempaan paikkaan, kun siellä on niin kiva tulipaikka, että vois mennä ruokaa tekemään. Tuonne pitäisi päästä heittämään. No täältähän se ryteikkä avautui kivasti. Ei se kun tuonne vaan. Tuonne vaan kuule perhoa veteen ja kuule kalaa ylös. Vai mitä? Sinne perhoa. No niin, sillalla ollaan taas. Nuotiota on saatu palamaan. Siihen kohta vettä keittymään ja sitten kuule semmoista naamariin. Pasta carbonaraa. Että minä kuule vetelen nuotuosta ja sitten heittämään. Seuraava klippi on kun mulla on kala kiinni. Mä manifestoin tän. No ei oo kala kiinni, mutta tuolla sillan luona kävi hyppäämässä äsken kala. Eli kyllä täällä kalaa liikkuu. Ja tossa missä perho nyt ui, niin kävi pinnassa. Jos ne haluais napatakin. Päivän kalastukset kalasteltu. Ei tullut kallaa tänään. Ai. Nukkumaan ja aamulla kuule uudet renkaat Fordiin. Huomenta kaikille. Arvatkaa mitä? Mulla on uudet eturenkaat. Hei, hieno homma. Nyt kuule käydään kaupassa ja lähdetään kalalle. Sitten ollaan matkalla samalle pätkälle kuin ekana päivänä. Tykkäsin niin kovasti siitä pätkästä, että oli pakko ottaa uusi lupa. Ja se on tosiaan vika kalastuspäivä täällä. Yötä vasta sitten lähdetään ajelemaan kotiin ja on menoja siellä päin. Mutta ei kai siinä, koitetaan kuule kalaa saada tänne. Sehän se olisi hienoa. Täällä ei oo tainnut kukaan vielä käydä tänään. Vois olla parkissa yö yli ollut joku kiva kala. Lähdetään kahtomaan. Joo, mitään ei tullut vielä. Eikä ole näkynytkään. Nyt semmonen missio, että katsotaan miten lähelle päästään tuota puuta kahlaamaan. Koska siellä olisi ne mun 2 uistinta, jotka haluaisin takaisin. Lähdetään tutkimaan. Kyllä tässä ihan syväksi menee. Ja eipä oo oikein mahdollisuutta. Pakki päälle. Melkein pitäisi käydä uimassa. Ja mä tajusin, että jos mä tän tripodin isken tähän kahluhousujen etuosaan kiinni, niin tästähän saa kuule oikein tämmöstä aesteettista POV-kalastusshottia. Mutta nyt kuule käy ottaan kala. Tiedättekö, musta tuntuu, että tuolta tulee nyt järkyttävä kala. Lähdetään sinne hakemaan vähän heittoa. Sinne. Tuossa puun ympärillä ne tykkää hyppiä. Kuule, kokeillaan puun tältä puolelta. Joo, ei näy mitään. Nyt meni ihan fiilis, se on pohjassa kiinni. Katsotaan, jos se lähtisi kivemmin vähän ylävirrasta päin. No niin, missä se on? Hei, no niin, se lähti irti. Hieno homma. Olisi ollut niin ärsyttävää menettää taas yksi uistin.
Jaa. Ei tullut kallaa. Just tuli vedestä pois, niin tuolla kävi molskattamassa kala. Lähdetään hakemaan. No ei maistunut uistin sille kalalle. Nyt tulee sitten kuulkaas vähän Aesthetic POV perhokalastusshottia. Otetaan tästä puun alta lasku. Jos siellä olisi jotain nyt. Huonosti lensi. Ignorakkaa tuo. Mutta muistakaa, että huonollakin heitolla voi saada kallaa. Mutta ei tuolla heitolla näköjään. Sovintaanko näin, että seuraavan kerran kun menee kamera päälle, niin mulla on tuon kiven kohdalla tuolla kala kiinni. No jaa, kivi ollaan ohitettu ja kallaa ei näy. Mutta tässä on kyllä kivat paikat tässä näin. Tässä ne on tykännyt hyppiä välillä. Katsottaas mitä sieltä tullut. Kyllä nää on vaan vähän ikäloput nää housut. Se tuolta jostain haaravälistäkin vettä tihuttaa, kun vähän syvemmällä käy kahlaamassa. Sinänsä se voisi olla aika jäädä eläkkeelle näilläkin housuilla. Mutta ei kai, kyllähän ne varmaan yhden kesän vielä aina kestää, kun vähän liimailee ja paikkaa. Kyllähän ne on nyttenkin hyvin pelannut, kunhan on toiset housut iskenyt alle. Oi! Siellä kävi kuule joku näyttäytymässä. Ja se on kuule aika niillä paikkeilla, mihin tää perho uittaa tällä hetkellä. Sanoisin, että tuosta laitetaan uimaan, niin saadaan kuule aika kivasti sen holleille. Siitä laitetaan uimaan ja uitellaan suoraan sen naama eteen. Nyt se on perho kuule aika sen naama eessä. Käy kiinni. Ei. Uutta heittoa perään. Ai että rupes aurinko paistamaan, ihanaa. Ei oo varmaan koko reissu aikana paistanut aurinko oikeesti. Huhhuh. Nyt se perho ui ihan sen niin kuin suoraan suuhun. Ei voi olla nappaamatta. Hyvänen aika. Älä nyt katoa kalaa, hei. No ei sille maistu. Kai se pitää joku maittavamman näköinen perho vaihtaa kiinni, niin se ottaisi saada kallaakin. Hyvänen aika. Jaa, näkyykö sitä kallaa? No niin, otin autossa parin tunnin päikkärit, kun ei jaksanut enää heittää. Ja nyt ollaan menossa toiselle puulille näyttämään vähän perhoa. Joo. Ja sit kun ollaan tuolla käyty vähän heittää, niin mennään... Tuossa on semmonen monttu, johon mennään paiskomaan vähän uistinta, jossa vois myös olla kallaa. Mutkassa ei oikein näkynyt mitään, mutta kattokaapa tätä monttua. Tuossa, jos ei oo kallaa, niin ei oo missään. Tuossa tuli vastaan just joku herra, joka tuli tästä kalasta ja sillä oli kalaa mukana. Että jos siellä olisi toinenkin, vaikka mulle. Kyllä tässä kallaa on liikkunut. Tuolla on hyppinyt välillä, käynyt pinnassa ja sitten tuolla alempana. Ja yksi kehtas käydä ihan tuossa parin metrin päässä. Hyvänen aika. Ne kiusaa mua, käyvät tuossa vaan näytillä. Kyllä nyt mennään heittämään taas sitä ihan ekkaa poolia ja tullaan tähän sitten illan päätteeksi vielä, kun ilta hämärtyy, niin vähän pommittamaan lusikkaa tänne. Joo, 2,5 tuntia lupa-aikaa jäljellä ja on tyhjää ollut täynnä tämä mesta. Ei näy mitään, ei kuulu mitään. Sormessa ruppee olleen vekki, kun kiskonut uistinta.
Tää varmaan iske teippeihin. Täälläkin sormessa on, mutta se ei oo siimasta, se on siitä puukosta. Oli muuten yllättävän hyvä kympin puukko Prismasta. Kyllä hyvää tekkoa ja on ainakin terävä. Gameplani ois, että kiskomaan tuonne uistinta. Sitten vielä yksi lasku tuohon ainakin. Sitten voitais sinne Montulle mennä vielä kuule pelottelemaan paikallisia kaloja. Tai ihan vaan paikallisia. Eipä tullut tältä pätkältä mitään. Joku kala siellä kävi pari kertaa pärskättämässä, mutta ei kelvannut perho hänelle. Ihme homma. Nyt ruppee menneen maku tähän kalastukseen. Just olin lähdössä tästä. Nyt tuolla kävi vielä joku kala ihan kiusatakseen tekemässä ihan järkyttävää hypyyn. Niin minä juoksin vielä jokkeen heittämään virveliä. Ja nyt on tuon verta uistimesta jäljellä. Yes. Lähetään sinne kuopalle. Täällä ollaan. Ja kello kertoo, että 55 minuuttia lupa-aikaa jäljellä. Eikä siinä kun uistinta vetteen ja hirviöitä nostamaan. Joo, pikat heitot on heitetty ja kello kertoo, että aika on lähteä ajelemaan kotiin. Ja ei tullut kallaa nyt vikana päivänä, vähän kyllä harmittaa, mutta ei voi mitään. Tuossa kävi aika kivaa kalaa hyppäämässä kyllä tuossa aiemmin. On kyllä, maisemat on kivat, en tiedä näettekö, todella mukava hiljasta. Joki solisee. Hieno paikka. Eipä siinä, autoja ajamaan. Kamat on kasassa ja nyt sitä sitten ajellaan. Ihan sopivasti matkaa edessä. Nimittäin semmonen 1200 kilsaa ja 13,5 tuntia. Jee! Nyt ollaan tunnelissa. Hirvi. Tässä Ruotsin puolelle selvisin ja sitten nukkuin tuommoiset 6 tuntia tuossa. Ja matka jatkuu. Jee! No niin, hyvät naiset ja herrat. Sitä ollaan Kuopioon selvitty. Kerkesin tuossa parturissakin käydä ennen kuin tulin kämpille. Mut siinä oli Norjan reissu tosiaan. Ja kiitos kun olitte matkassa. Palataan